Morjesta vaan kaikille, meikälän tosiaan Rapsu ja tervetuloa mun videon pariin. Tänään mulla olisi tarkoitus näyttää teille 10 vinkkiä, miten teistä voi tulla parempia NHL-pelaajia. Ei muuta, lähdetään heti vinkkeen pariin. Ensimmäinen vinkki on niinkin yksinkertainen kuin asetukset. Mä näytän nyt tosiaan teille, eli millaiset asetukset mulla on tällä hetkellä. Eli tässä on tosiaan näyttöasetukset. Eli käytännössä no näistä muista ei nyt hirveästi tarvitse välittää mitä, mutta mulla on itsellä tosiaan toi yläpuoli. Mä voin näyttää tosiaan nopeasti, että miltä se oikeasti näyttää tuossa pelissä. Eli yläpuoli näyttää tosiaan tällaiselta, eli tässä näkyy tosi paljon kenttää. Mun mielestä on tosi tärkeää, että te näette mahdollisimman paljon kentästä, missä on vapaat pelaajat, missä on tila ylipäätänsä. Itse suosittelen tosiaan tätä yläpuolta tosi paljon kaikille. Mitä enemmän te näette kenttää, sitä helpommin sitä on pelata. Ihan oikeasti. Kuulostaa tyhmältä, mutta niin se vaan on. Toinen vinkki on myöskin tosi yksinkertainen loppupeleissä. Eli strategiat. Varsinkin tässä hutissa mun mielestä strategiat on tosi tärkeet. Eli tuolta mennään hallinnoimaan noita joukkuetta. Sitten täältä löytyy tosiaan strategiat. Mennään katsoa tosiaan mun strategiat tosta noin. Eli tällä hetkellä mä pelaan tällaisilla strategioilla. Karvaus 1-2-2 passiivinen. Eli en lähde ihan hirveästi höykimään suoraan päälle. Vaan vähän otan easy, annan kaverin tehdä omassa päässä mitä haluaa. Ja tällä nyt on tosiaan oletusasetuksena tälleen, että tottakai jos kaveri surffailee oman maalin takana, niin sitten mä laitan vähän pressureen sitten lisää, mutta lähtökohtaisesti toi on toiminut aika hyvin. Sitten tosiaan tuollainen neutral zone, eli keskialueen suurin piirtein, mennään 1-3-1 suurin piirtein, eli tossa tosiaan vähän laitetaan, no ei nyt ihan kunnon trappia kuitenkaan vielä, mutta silleen, että mulla on yksi kärkikarva ja siellä kolme pitää sitten hyvää linjaa ja yksi on sitten vähän alempana. Trappi ja foretsikin välimuoto. Mulla on tosiaan puolessa valissa tää slideri tossa noin, että ei niinku, en tosiaan niinku hirveästi jaksa lähteä karvaille sinne vastustajan päätyy, mutta en myöskään laita hullua trappia päälle. Sitten hyökkäyksen paine, tosiaan standardi, että aika varovaista välillä, sitten välillä tosiaan mennään aggressiivisesti, jos on paikka siihen mennä. Katsi tosiaan miettiä, että milloin katsi lähteä hyökkää päälle ja milloin ottaa sitten ihan rauhassa. Sitten tosiaan hyökkäyksen paineistus, eli mulla on tällä hetkellä high pressure päällä. Mä oon huomannut tosiaan, että varsinkin niitä vastaan, ketkä tosiaan paljon tykkää pelaa kiekkoa, tykkää laittaa viivalle, niitä high pressure on tosi hyvä, että käytännössä mun botitkin pitkälti menee sitten aika hyvin iholle, että ei olisi niin paljon aikaa. Ei olisi niin paljon aikaa tosiaan pyöri siellä mun puolustusalueella, jotenka sen takia high pressure on hyvä olla. Puolustusstrategia myöskin, tight pointti. Eli varsinkin niitä vastaan, jotka hakee pelkästään noita viiva one-timereita, niin tää on tosi hyvä asetus sitä vastaan. Eli käytännössä botit pelaa sit suht paljon sit viivalla, että pystyisi blokkaamaan noita one-timereita tuolla viivavetoja. Penalty kill. Tällä hetkellä mulla on passive box, eli tää on alivoima. Eli mä pelaan tosiaan aika passiivisesti silleen keskellä, että mä lähden sinne turhasta lähteä kiekon perään juoksentelee hirveästi. Venään tosiaan aika passiivisesti alivoimalla. Hyökkäys overload, eli tää on, mä en muista mikä tää on suomeksi, mutta tosiaan tossa niinku lukee, että best suited for skilled players, eli tää on niinku taitopelaajille. Mä en tiedä, onko mä itse taitopelaaja, mutta mä uskon, että tää niinku sopii mulle kuitenkin parhaiten, ja tää on mun mielestä ihan, ylivoima toimii mulla ihan niinku semi-hyvin, että saa aika paljon one-timereita, ja muutenkin saa aika hyvin tilaa sitten. Eli tää nyt on vähän tämmönen, mä en oikein itekään ihan 100-prosenttisesti ymmärrä, mikä täällä on idea, koska tää niinku puhuu tietokoneesta, mutta jos mä itse ohjaan käytännössä aina ukko, jolla on kiekko, niin mun mielestä tää nyt ei oo, täällä ei oo oikeastaan juuri mitään. Mä oon nyt laittanut tohon ykköskohtaan ton vissiin, mutta ei, mun mielestä tolle ei nyt ihan hirveästi väliä. Eli käytännössä mulla on tää blue to blue, eli laiturit on käytännössä venailee tossa siniviivan kohdalla, silloin kun mä lähden hyökkäykseen maalin takaa esimerkiksi, niin ei lähde liikaa karkailemaan välttämättä. Powerplay breakout. Siellä kun mulla on ylivoima, niin mä oon laittanut carry option. Mä yritän mahdollisimman simppelisti yhdellä äijällä kuljettaa kiekon sitten vaan alueelle. Turhastaan lähtee ylivoimalla hirveästi syöttelee mun mielestä niin kuin omalla alueella. Eli mennään mahdollisimman nopeasti, ripeästi siniviivan yli. Sen jälkeen lähdetään vaan sitten syöttelee kunnolla. Ja sitten jos mä haluan tosiaan nopeasti lähteä hyökkäyksiin, niin mulla on tässä viimeisessä, mulla on leave zone early. Siinä vaiheessa, kun mä saan hyvän kiekoriston omalla alueella, niin mun toinen kiekottoman puolen laituri lähtee nostaa pystyyn. Mä oon laittaa sinne hyvän sitten pystysyötön ja voi olla, että pääsen läpi ajoakin sitä kautta. Eli käytännössä tässä oli nämä mun strategiat, näillä mä oon itse toiminut. Totta kai näin välttämättä toimi teillä, riippuen tosi paljon sun pelityylistä. Jos sä tykkäät all in koko aika, että ihan 100 lasissa hyökkäät päälle, niin sä laitat tonne vaan forecheckin ihan täysin, että laitat aggressiivista tai jotain tällaista. Mutta ite en tarvii, eli mulle tosiaan toi passiivinen käy tosi hyvin. Ja tosiaan on myöskin neutral zoneissa, voit laittaa yksinelle trappia tänne ihan kunnolla, jos siltä tuntuu, mutta nämä on ihan henkilökohtaisia asioita. Voi tosiaan ottaa mun strategiat käyttöön, jos siltä tuntuu, mutta mä en usko, että välttämättä ihan suoraan matkimalla näitä, niin
se ei välttämättä auta teitä, koska jokaisella pelaajalla on vähän erilainen pelityyli. Mutta siinä oli tosiaan vinkki numero 2. Eli kolmas vinkki mulla olisi tosiaan semmoinen kuin ketjujen vaihto. Eli muistakaa tosiaan vaihdella ketjua itse. Tää tietokone ei välttämättä aina muista vaihtaa sun kentällä. Jos sulla on väsynyt kentällinen, niin muista aina laittaa mahdollisimman virkeä kenttä sinne kentälle, että ne jaksaa luistella. Elikkä muistakaa kiinnittää siihen huomiota. Se on tosi pieni vinkki, mutta loppupeleissä siitä on tosi tosi paljon hyötyä. Et jos sä muistat tosiaan vaihdella sun kenttejä tarpeeksi usein, että siellä on aina mahdollisimman hyvät energiat kentällä. Eli siinä on tosiaan kolmas vinkki. Aika simppeli. Vinkki numero 4. Aloitukset. Tosiaan aloitukset on myös tosi tärkeitä tässä pelissä. Ne ei välttämättä ole ihan elintärkeitä, mutta mun mielestä ne on silti tosi tärkeitä. Eli mitä enemmän sä voitat aloituksia, sitä enemmän sun tulee olla kiekkopelin aikana. Se helpottaa sun pelaamista huomattavasti, eli opetelkaa aloituksia, miten tehdään vasta-aloitukset ja tälleen. Eli kannattaa tosiaan muistaa harjoitella niitä aloituksia. Se on tosi, tosi simppeli juttu, ja loppupeleissä on tosi tärkeä juttu. Ne voi oikeasti ratkoa pelejä. Vinkki numero 5. Aikalisä. Eli tosiaan aikaliset on mun mielestä tosi tosi tärkeää muistaa ottaa joka pelissä. Eli jos esimerkiksi sä päästät 2 tai 3 tosi nopeita maalia, niin sun oikeesti kannattaa ottaa aikalisä, koska yleensä saat sun energiat täyteen sun joukkueelle, ja sit yleisesti ottaen sun pelaat rupee mun mielestä pelaakin vähän paremmin sen jälkeen. Se ei tapahdu aina, mutta useimmiten kyllä sen huomaa sen eron. Sit kun sä saat aikalisen, niin yhtäkkiä sun pelaat osaakin taas pelata. Muistakaa käyttää aikalisää, se on tosi tosi tärkeä. Muutenkin se on tosi hyvä juttu, että jos sulla on esim. Välillä pitkä vaihto ollut, sit sä laitat vahingossa pitkän kiekon, sulla on ihan punaisella sun energiat, niin välillä kannattaa oikeesti käyttää aikalisä myös siinä tapauksessa, ettei sulle tule tyhmää niinku omaa maalia sen takia, että sä et vaan muistanut ottaa sitä aikalisää, koska sun pelaat on niin väsyneitä yksinkertaisesti. Vinkki numero 6. Huolellisuus. Miettikää, että mitä te teette siellä kentällä. Älkää niinku vaan roikiko sitä kiekkoa siellä. Miettikää oikeesti, teillä on joku pieni strategia koko ajan, mitä te haluatte tehdä. Pitää tosiaan miettiä, että miten se vastustaja pelaa, että mitä se tekee nytte. Sun pitää niinku osaa lukea sitä. Lukee sitä vähän vastustajaa myöskin. Jos teillä on hyvä paikka, niin vetäkää. Mutta jos oikeasti teillä on vähän tosiaan epätoivoinen paikka, niin älkää välttämättä vetäkö. Pitäkää sitä kiekkoa. Mitä enemmän te pidätte kiekkoa, sitä vähemmän vastustajaa sitä saa. Ja sitä vaikeampi sen on tehdä maali, jos teillä on se kiekko. Älkää roiskiko. Se on tosiaan yksi vinkki. Eli se menee tuohon huolellisuus-otsikon alle periaatteessa. Älkää roiskiko ihan oikeasti. Vinkki numero 7. Tämä on aika simppeli. Lättysyöttö nimittäin. Eli pleikalla tosiaan lättysyöttö tehdään R1-näppäimestä ja Xboxilla se tehdään RT-näppäimestä. Eli käyttäkää lättysyöttöä, ihan tosi hyödyllinen juttu. Niin kuin näette tästä pätkästä, siis oikeasti lättysyötällä pystyy laittamaan läpisyöttöä, voi niinku, se on niin hyödyllinen ihan oikeasti, se on niin simppeli juttu, mutta sit kun se opitte käyttää sitä, niin sit tulee olemaan niin paljon hyötyä teille. Eli muistakaa opetella käyttää lättysyöttöä, se on oikeasti yksi pelin tärkeimmistä pienistä tekijöistä, mikä voi muuttaa pelin kulkua erittäin paljon, jos te osaatte laittaa hulluja lättyjä. Vinkki numero 8. Laitojen käyttö. Laitojen käyttö on, sekin on vähän semmonen, että jengi ei välttämättä tajuu sitä, että niitäkin voi käyttää. Eli jos ei sulla välttämättä tilaa heittää suoraa syöttöä, niin sä voit laittaa laidan kautta sellaisen lätyn, tai sit normisyötön käytännössä, mutta et sekin voi laidan kautta sitten sulle, sun vapaalle pelaajalle. Oikeesti laitojen käyttö on suositeltavaa. Numero 9. Harhautusten ajoittaminen. Sun ei välttämättä tarvitse olla mikään maailman paras kynäilijä, mutta siis peruskynät on hyvä osata. Ja muutenkin, että milloin sä teet ne, niin se on myös tosi tärkeää, että et sä rupee niinku kynäile, jos ei sulla ole kukaan lähelläkään, niin sun on ihan turha kynätä. Niin sun pitää oikeasti vaan miettiä, että missä kohtaa sun kannattaa tehdä ne kynät. Älä tee turhia kyniä, niille ei välttämättä tee yhtään mitään. Sä voit päästä ihan tosi hyvään maalintekopaikkaan, kun sä vaan osaat käyttää niitä kyniä oikeassa paikoissa. Numero 10. Viimeisin, muttei vähäisin vinkki. Eli maalivahdin käyttö. Sillä pystyy niinku estämään niin paljon maaleja, mitä kaveri pystyy tekemään. Kaikki läpiajot, one-timerit, kaikki. Jos sä osaat käyttää sun maalivahti hyvin, oikeesti sillä sä pystyt voittamaan niitä pelejä. Jos saatte esim. Yhden läpärin otettua pelissä sillä kiinni, että otatte ite mokeen haltuun, niin se on oikeesti, se on tosi hyvin. Niin tosiaan kannattaa opetella se maalivahdin haltuunotto, jotta se helpottaa teidän peliä erittäin paljon. Eli tässä oli nämä mun 10 vinkkiä, miten teistä kaikista voi tulla parempia NHL-pelaajia. Toivottavasti te saitte jotain irti näistä mun vinkkeistä. Muistakaa seurata mua myös muissa somessa, Instagramissa, Snapchatissa ja Twitterissä. Nähdään ensi videon parissa. Moi!